tästä kaikesta on vastuussa? Ketä kaikesta voi laskuttaa? Vai onko kaikki vaan sattumaa? Onko ketä jolla on voimaa vastustaa? Mun elämä ei oo lahja vaan rangaistus. Mun onni ei oo onni vaan kangastus. Ihminen ei oo ihminen vaan objekti. Eikä maailma oo maailma vaan helvetti. Sota ei oo sota vaan se on arkea. Ja oikeus on oikeutta vaan valheissa. Ruoka ei oo ruokaa vaan sen tarvetta. Voisko joku kertoa kuka vastaa tästä kaikesta? En mä tiedä onko mahdollista muuttaa. Vai onks tää kiertokulku joka jatkuvaa? Tuntuu että kaikki menossa vaan huonompaan suuntaan. Onko ketä jolla voimaa vastustaa? Kuka tästä kaikesta on vastuussa? Ketä kaikesta voi laskuttaa? Vai onko kaikki vaan sattumaa? Onko ketä jolla voimaa vastustaa? Valheita, paljon aiheita, turhi tarpeita, aineita, on kaikki lisää, paljon paineita, haaveita, unelmia, joita saa harvoin. Onko se vastuussa se mitä joskus palvoin? Onko ihminen tarkoituksella luotu arkeen? Mikä on se vika joka luo kaiken paineen? Päiviä kuluu, kaikki pahenee pikkuhiljaa. Elämä tuntuu kun ylitetään synkkä siltaa, minkä jälkeen on pelkää alamäkeä. Se näkee jo kaukaa, kai turha pätee. Arjen täyttä raha, ahneus ja politiikka. Sotia syttyy, mikä nyt oikein riivaa. Onko kuka vastuus, kuka ottaa vastuun? Jos maailma kaatuu, kuka ottaa haltuun? Nostataan menon ylös pinnalle pohjasta. Nyt mä kysyn kuka vastaa tästä kaikesta. En mä tiedä onko mahdollista muuttaa. Vai onks tää kiertokulku joka jatkuvaa? Tuntuu että kaikki menossa vaan huonompaan suuntaan. Onko ketä jolla voimaa vastustaa? Ja jos sä tiedät jonkun joka pystyis auttaa, niin vaan sä sanot et se pitäis kiirettää. koska muuten meistä ei kukaan saatu asu enää kauan. Kuka tästä kaikesta on vastuussa? Ketä kaikesta voi laskuttaa? Vai onko kaikki vaan sattumaa? Onko ketä jolla on voimaa vastustaa? Kun usko ei oo uskoa vaan bisnestä. Kirkko on ehkä kirkko mut se on viihdettä. Mitä meidän helpointa on kuunnella. Mut totuus ei oo totuus jos ei muunnella. Toivo ei oo toivoa ku hetkissä. Ja rakkaus ei oo rakkautta vaan seksiä. Perhettä ei perheksi voi kutsua. Jos vanhemmat ei ees muista et niillä on muksuja. Ihminen otti pallon haltuunsa. Alusta asti käyrät ollut laskussa. Paloa ei ehkä pysty sammuttaa, mut jokainen voi osaltansa vaikuttaa.